Jouluaattoon asti meikäläisen on käynyt tämmönen pieni giveaway teille pienenä joululahjana, eli 50 euron lahjakortti joko PlayStationille tai Xboxille. Voittaja saa sitten päättää ihan kummalle tahansa sen haluaakaan. Tuolla videon kuvauksessa on kaikki tarvittava tieto linkkeineen päivineen, joten sinne vaan, jos yhtään giveaway kiinnostaa. Moi! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Kuten varmaan äänestä kuulettekin jo, niin mä oon vähän kipeänä, mutta Futmas ei odota. Mä toivon vaan, että mun ääni ei lähde kokonaan. Se olisi huono juttu varsinkin nyt, kun on niin paljon sisältöä, mistä mä voisin kuvata ja haluaisin kuvata videoa. Tänään me tehdään myöskin jotain spesiaalia, mä kerron ihan kohta mitä, mutta heitä ihmeessä tähän videon tykkäys vaikkapa kipeen snipuksin takia. Jos oot vielä uusi kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta. Tänne on tullut tosi paljon kontenttia ja varmaan tulee seuraavina päivinäkin, jos ei ääni lähde vaan. Ei oikein muuta syytä ole, miksei tulis. Mut siis joo, weekly objectivesissa, ne ei oo mitkään ihan normi, tai ainakin tää yksi näistä. Eli Footmas Carol, Andy Carolin Footmas-kortin saa, kun tekee 3 maalia puskuilla online singlematcheissa, ja se on nyt tämän videon aiheena. Eli me pelataan yksi online singlematchi, mä koitan skoraa 3 maalia, saada Andy Carolin kotiin. Jos mä en saa 3 maalia tässä puskemalla, niin sitten mä pelaan uutta peliä tässä, mutta on lupaus. Mä pelaan sen kuvaamatta sille, että mä saan ton Carolin joka tapauksessa, ja sit tossa tulee myöhemmin gameplaytä. Et vaikka mä tänään onnistuis, totta kai mä haluan onnistua heti ekas pelissä, mutta jos mä en onnistu, mä hommaan ton silti, mut silleen niinku kuvaamatta, mut sit mä kuvaan tosta myöhemmin gameplaytä. Ja miksi mulle on tärkeetä hommata tää Andy Carol, niin ne, jotka on seurannut mua pidempään ja nähnyt mua niinku retro FIFA-videoita, niin FIFA 14 Andy Carol oli mulle yksi niinku FIFA-historian spesiaalimeista hyökkäjistä. Enkä mä nyt revi tätä mistään hatusta, siitä on videoita ja tälleen. FIFA 14, siinä puskut oli sairaan OP ja Andy Carol. Andy Carol oli mun mielestä pelin paras puskija. Myöskin Ibra oli hyvä shoutti, Ronaldo oli loistava puskija ja tälleen, mutta Carol oli se kuningas. Mulla oli tiimi, jossa oli Drogba ja Carol, ja se tiimi murskas kaikki. Mulla on tuolla Andy Carolin FIFA 14 kortilla yli 200 peliä pelattuna. Yli 200, mutta saattoi olla yli 300 maaliakin ja 100-200 syöttöä, jotain sitä luokkaa. Mä voin joskus näyttää ne tehot vielä, mutta en kyllä nyt varmaan vähän aikaan. Mutta siis silti, siis Andy Carroll on, niin kuin se FIFA 14 on helposti mun top 5 hyökkääjä missään Fifassa. Ja mun mielestä paras tämmönen niin sanottu niin kuin OP-hyökkääjä, millä mä oon koskaan pelannut varmaan. Tai se ja FIFA 14 Drogba, ne on niin hyvin lähekkäin. Ne molemmat oli niin hyviä. Ja niistä mulla on niin spesiaaleja muistoja. Totta kai tänä vuonna Gabriel Jesus on yksi mun lemppareista, ja siis niitä on niin paljon, mutta kyllä niinku Carolilla on spesiaalipaikka mun sydämessä. Se on ihan saletti, joten mun on hei pakko hommaa toi. Mulla ei ole käytännössä niinku mitään väliä, miten tää peli päättyy. Että vaikka mä häviäisin, okei, sit mä häviän. Mut jos mä saan ne 3 puskumaalia, mä oon iloinen. Se on pääjuttu tässä. Voitto tai häviö, ei sen on niin väliä. Online siinä matchissahan periaatteessa on ollut aika helppoja, mutta tietenkin nyt kun siellä on Carol saatavilla, niin myöskin vähän kovempi tasoiset pelaajat pelaa sitä, joten hyvällä turnilla tulee helppo vastustaja, mutta sieltä voi tulla myöskin ihan kovan luokan tiimiäkin. Ja tänään me kootaan sellainen tiimi, mä en ole suunniteltu tätä etukäteen, mutta joku tiimi, millä mä todennäköisesti, mutta niin kuin saisin niitä puskumaaleja myöskin tehtyä. Ja mä mietin, että kuka olisi niin kuin mulla sanoi hyvä hyökkääjä puskemaan maaleja. Mä päädyin Cristiano Ronaldoon, minkä takia se on varsin pitkä, ei mikä kaikkein pisin, mutta kuitenkin varsin pitkä, tosi korkea jumping, hyvä heading accuracy, ja se myöskin sijoittuu hyvin, että se pitäisi yleensä olla myöskin siellä niin kuin maalintekopaikoilla, silloin high low se on aina ylhäällä ja tälleen. Eli Ronaldo on mun strikeri. Ehkä mä laitan 2 kärkeä. Katotaan, pistetään nimeksi kuitenkin nyt ainakin pusku. Pusku joo, ja sittenhän joku, ei ousku, vaan pusku. Ja sitten funtsitaan jonkunnäköinen tiimi. Ehkä 2 kärjen taktiikka voisi olla hyvä. Tuosta mä mietin myöskin, että 4 laituria ja 1 hyökkäjä, sekin voisi toimia. Tää kakkonen, tää oli se mun formation, millä mä pelasin, kun mulla oli Carol ja Drogba FIFA 14 kärjessä. Tää oli se legendaarinen tiimi, tai legendaarinen formation. Et tässä ei ole mitään turhaa kämiä tiellä, vaan tässä on 2 hyökkääjää pohjat, jotka pysyy alhaalla, pelaa pallot laitureille, ja ne sit hoitaa homma himaa. Niinku keskittää ja hyökkäät sit puskee maalit. Olisiko toi formation? No kuka toinen hyökkääjä? Ehkä mä ostan jonkun puskuspesialistin. Pitäisikö meidän hommata Carol? Pitäisikö meidän laittaa Andy Carol tänne näin?
Karra. Vitsit, mä en osaa enää kirjoittaakaan. Mä pistän sen piikkiin, että mä oon kipeä. Mut Carroll tohon, no. Ah, mulla on se. Okei. Okay. Andy Carrollhan on 6'4". Sillä on 84 jumping, 91 heading accuracy. Rolle ja Carroll, mä luotan niihin nytten. Ja sit tää lopputiimi sit vaan jotenkin. Kunhan on nopeet laiturit ja tälleen. Ja voi vähän ehkä katsoa keskitystatsejakin. Niin mä uskon, että se tulee kondikseen sillä. Sitä vaikka Modric, se nyt ei ole ideaali niin puolustuspäähän CDM-ksi ehkä, mutta jos mä laitan jonkun valioliigatankin tähän, niin eiköhän ne niin kuin kahdestaan pärjää. Mikäs me laitetaan tänne näin? Niin kuin mä haluaisin Carrollin sit, jos mä laitan jonkun vaikka Wanyaman, sit olisi hyvä olla englantilainen laituri. Mutta otetaan Wanyama tohon ja sitten. Voihan mä vaihtaa niin kuin noita päittäinkin, että oikein, mut niin. Mitä laitureita mut löytyy? Tai niin joo, Arnautovic olisi suoraan. Arnautovichan olisi niinku vihreä linkki ja se on myös itse hyvä puskija. Mutta niin, kun se on laituri, niin mä haluan ennen kaikkea nopeata laituria. Ehkä mä vaihan sittenkin ton Rollen tonne noin, Carrollin tohon. Ja sitten mä laitan jonkun tyyliin Raheem Sterlingin. Raheem Sterling pitäisi olla ihan fine. Se on vikkelä kaveri, se pystyy pujottelemaan. Mikä sen crossing on? Se on vaan 7-3, mutta mä luotan Raheem Sterlingin täällä oikealla laidalla ja sitten vasen laita. Mulla on ainakin Jani Carrascon Screamia La Ligasta. Se ei ole ehkä ihan paras sellainen niinku. No se on vieläkin nopeampi melkeinpä. Mutta sitten mulla on Messiä, mutta en mä nyt Messiä laita tähän varmaan. Ehkä se Deulofeu. Deulofeu on hyvä pace ja ihan hyvä crossinkin. Mä käytän Deulofeuta täällä, noin. Nyt on tää niinku, tää pohja tästä tiimistä valmis. Sitten mä vaan viimeistelen tän Laliikalla ja Valioliikalla, se ei oo niin tarkkaa, elikkä Ramos 1 toppari, se on myöskin hyvä puskemaan, jos vaikka kulmasta satun saamaan hyvää paikkaa. Jordi Alba tonne noin, sitten tähän näin. Tais hyvä olla Spursista tää toppari. Mä käytän tähän tästä Sanchezia. Sanchezia, jos mulla vaan on se. Joo, Davinson Sanchez tohon noin. Mulla on Vertonghen ja Alderweireldkin, mä luotan tohon Sanchezin silti enemmän. Ja sitten RPX Aurier, niin me saadaan sitten käytetään Veskana Schmeichelia. Joo, se ei ole ehkä mikään ihan paras sille. Statsien puolesta on joo, mutta mä haluan käyttää sitä nyt tänään kuitenkin. Eli tässä on mun tämän Andy Carroll haasteen tai tiimi, jolla mä lähden siihen haasteeseen. Mä swappaan vielä itse pelissä Rolleja ja Carrollia päittäin nimittäin. Sitten pystyn keskittämään toisillekin paremmin, kun Carroll on vasuri ja Rolle oikea-aikainen. Mä en siis varmaan edes tyyliin koita tehdä mitään muita maaleja kuin puskuja. Ja jos mä saan sen 3 puskumaalia, totta kai sit mä niinku pelaan ihan vapaasti, mutta sitä ennen pääpointti on tehdä 3 puskumaalia. Mua ei kiinnosta niinkään se lopputulos, jos mä saan ne puskut kasa. Mua ei sit niinku oikeesti yksinkertaisesti vaan kiinnosta. Mutta jos en mä saa 3 puskumaalia, sit vähän harmittaa. Ja kun tänä vuonnahan mä en oo mikään kova keskittelemä, mä en oo mikään hyvä niissä todellakaan. Ois siisti, jos on semmoinen tavallaan niin sopupeli online single matchista, että molemmat tekee ne puskumaalit sille, antaa toisen vaan tehdä ja sit se on sillä fine. Molemmat saa Carrollit, mutta en mä lähde tosiaankaan mitään viestejä laittamaan toiselle ja muutenkin. En mä tiedä, onnistuisiko se edes. Mut jos löytyis kato joku, joka niinku tiettekö pelaa single matchia myöskin ihan vaan Carrollin tekevä. Niinku varmaan moni tekee sitä just. Ja niin joo, pistetään joku random hopeepenkki vaan tosta, mitä noita nyt onkaan. Ja sitten vielä customit. Näitä tarvitaan ehkä vähän eri tavalla kuin. Nyt crossingia 90. Shootingin mä tiputan 3-5. Sitten vähän speediä ylöspäin. Pistän nää muut aika lailla oletuksilla. Paitsi että mä laitan enemmän aggressionia ja pressuria kuin normisti, koska mä haluan niinku nopeasti tiettäkö pallon takaisin itselleni. Ja myöskin joukkueen leveys saa olla vähän enemmän. Joo, katsotaan. Mä en normisti todellakaan pelas tällaisilla, mutta tää ei olekaan mikään normaali peli. Ja nyt mä lähden sitten etsimään vastustajan online single matchiin online single matchissa. Ja nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja päivän vastustaja tulee tässä ja okei, siellä on vähän erilaisempi tiimi. Salomon Kalu, Seydou Doumbia, Chaha, Pereira, mitäs muita tuolla on? Okei, mä en kyllä, olisiko jommankumman topparin nimi Navas? Koska aika monen, en mä tiedä, joku tonta, en mä oikeesti tiedä. En todellakaan tiedä kaikkia pelaajia. Vähän,
vähän tommonen hupiukko-tiimi. Please, anna mun tehdä 3 kulmamaalia, äläkä ragequittaa ainakaan ennen sitä. Noi on nyt vaihdettu. Aivan instructionit mä unohdin täysin. Elikkä CDM, stay back while attacking, ja cut passing lanes, mut sitten laitepakit always overlap, et ne tekee liikettä. Laiturit stay forward, stay wide. Onko nyt jotain muuta vielä? Stay forward, ja sit hyökkääjät. Vitsit, en mä ehdi nyt enempää. Musta tuntuu, että tää on ihan fine. Ei meillä ole kuitenkaan mitään älytyntä tiimiä vastassa. Jos musta tuntuu, että tää peli ei rullaa tälleen, niin okei, sit mä teen jotain muutoksia. Mutta katsotaan nyt. Katsotaan nyt kuitenkin, että mitä tästä tulee. Nice. Wanyama kiitää laitaa. No ei siinä. Siitä keskitys. Ei pitää. Onneksi me saatiin kulma. Ennemmin kulma kuin maali tosta noin. Vitsit. Mä en oikein osaa niinku silleen. Mä saan tehdä maaleja, mutta mä en osaa keskittää. Kulma antamaan Luka Modric. Otetaan Rolle tosta noin haltuun. Ja kulma tulee siihen, niin Rolle ei edes koita niinku, vois mä näyttää jonkun niinku asetuksen, että niinku tehkää pelkkiä puskumaaleja, tiiättekö. Otetaan tuolta vielä high pressure. Mitä sä aie duunat? Kuka pelleilijä me nyt kohdattiin? Hei. Mä koitan tässä niinku tehdä puskumaaleja, sit mitä ihmettä toi touhus? Mä en edes tiiä. Enkä ehkä haluakaan tietää. Et kai sä nyt. Hei, mitä mitä sä, en mä halu tällaisia maaleja nyt. Nyt on ihan väärä peli tollaseen ja paussipyyntö, luovutatko se? Mitä sä edes, en mä edes halua, ei. Joo, sieltä tuli ragequitti, no hieno homma. Mennään ihan kohta, tai me lähettiin uutta vastustajaa. Ja uusi yritys, elikkä tällainen sitten. No nyt on kyllä keskitystiimi. Äijä koittaa ihan samaa kuin minä, mä oon käytännössä varma. 4 laituria, Belotti kärjessä, Insigne, Callejon, Cuadrado, Perisic, jne, joo. No nyt, tässä voisi tyyli onnistuakin se NS-sopupeli, mutta ei, en mä todellakaan lähde siis sellaiseen, mutta näin niinku lähtökohtaisesti niinku laittava viesti, että kaveri hei, haluatko se sille, että molemmat tekee 3 keskitysmaalia, joo, molemmat ottaa Carrollit kotiin, pelataan vaikka tasan. En mä tiedä, voiko online single match sit päättyä tasa vai onko näissä niinku silleen, että jatkoaika vai. En mä tiedä, mikä systeemi just tässä pelimuodossa on. Mut mä en lähtökohtaisesti koita voittaa, vaan koitan tehdä vaan 3 keskitysmaalia. Jos se tulee täyteen, niin hei, it's all good. Ja tosissaan unohtu vaihtaa heti alkuun toi Carroll ja Rolle päittäin, niin tehdään se kohta, kun saadaan vaan paussi. Ja miksi mä keskitin tosta? Siitä Carroll, come on, puske! Puskekaa, please. Mä haluan niinku laittaa noille jonkun instructionin, et niinku ei voi laukoa. Pitää puskea. Toistakin mä olisin totta kai voinut tehdä maali, mutta en mä halua tehdä normimaaleja. En mä halua, mä tuhlasin jo yhden pelin siihen, et niinku kaveri teki oman maali ja lähti. Puske! Ei me voiteta sit sitä pääpalloa. Nice! Nyt äijät, tulkaa jeesaamaan Deulofeuta. Se on Carroll! Yes, mä pelkäsin jo, että en mä tee edes tosta, mutta se on siellä. Ensimmäinen puskumaali, ja kukapa muukaan kuin Andy Carroll itse asialla. Carroll hommaa itsellensä paremman version vaan näillä puskumaaleilla, loistavaa. Siinä menee 16 minsaa, ja about 16,5 suunnille oli pelikellossa varmaan, kun toi itse maali tuli. Tossa oli 16,42, kun mä tossa tuulettelin. Et hei! 1/3 tehtynä ja ollaan ihan täysin aikataulussa vielä toistaiseksi. Let's go Rolle! Siihen! Puske! No se on maali joo, mutta ei mua kiinnosta tollaset maalit. Okei, 2-0, mutta mä en tiedä onko se hyvä asia, että mä tein maalin tosta, nimittäin se voi niinkun entistä enemmän todella tuli niinku rage quit fiilistä silleen, että mä en edes niinku yrittänyt tehdä tollaista maalia, mutta hei, Rahim kuitenkin upottaa. Nice! Nyt vähän lagaa! Ei vitsit! Toi lagaa tolleen ja mä teen niinku tollasia maaleja, mitä mun ei pitäisi tehdä. En mä niinku saa keskitettyä tarpeeksi, kun siis toi, ihan sama, 3-0, mut en mä yritä tehdä tollasia maaleja edes. Deulofeu, nyt nou, älä, please! Kun mä koitan keskittää tohon etutolpalle silleen, että se nousis. Mut sit se aina menee takatolpalle ja mä aina teen nosta silti. 4 maalista 3 on ei keskitysmaaleja. Kaikki on keskityksistä, mut vaan yksi niistä on puskemalla. Kun en mä koita keskittää tonne Wanyamalle, mä koitan keskittää siihen etutolpalle ja siitä pusku. Ja joo, mä teen noista maalit,
Normisti se kelpaisi, mutta se ei riitä tässä haasteessa. Nyt meillä on Deulofeo jo ylhäällä, mutta ei oikein kavereita sille. Nyt siitä rolle, noin. Noin se pitää tehdä. 2/3 tehtynä, hyvä. Hyvä. Nyt vaan äijä, älä rage quittaa, niin kaikki menee suunnitelmien mukaan vielä, musta tuntuu. Hei, pilkku. Ei, mitä ihmettä mä pilkulla teen? Mitä ihmettä mä muka pilkulla teen? En mitään. En mä halua pilkkoa. Voiko tästä jotenkin kieltäytyä? Mä vedän sua päin. Ei, en mä nyt tahalla. Mä teen maalin tosta jo, mutta mitä mä teen pilkulla? En mitään. En mitään tässä matsissa. Let's go. Carol. Toi on kyllä niin ärsyttävä pelaaja. Se tekee ton ihan tahallaan. Siitä asti, kun mä tein toisen maalin, se on pelannut toisen puskumaalin, siis se on pelannut Park the Bussilla, mä olisin päässyt tosta keskittää. Ja se antaa mulle pilkku. Vitsit, mikä kusipää. Ei pahalla, mutta... Kiitos. Ota se rolle. Damn. Siis toi on niin... Se tietää tismalleen, mitä mä haluan. Ja se on aivan järkyttävää pelaamaan tätä peliä. Mutta se koittaa... Vitsit, mua ärsyttää tollanen. Jos se itse ei ole tarpeeksi hyvä, että se hommaa Carolin, niin älä estä mua hommaamasta Carolia. Niinku, se tekee mitä vaan, että mä sais 3. puskumaalia. Peli on ollut jo aikoja sitten selvä, ja sit... Mua ärsyttää tollanen. Anteeks, mut niinku... Ei mitään anteeks. Oikeesti. Ihan täys pelleäijä. Siitä asti tehnyt kaikkeensa, että mä sais sitä Carolia. Ei, sori, ei se on mun vika, jos sulla ei ole taitoa. Mutta älä niinku... Ei tosta voinut nostaa ton veskan yli Carolille. Ei voinut. Täytyykö mun täytyy pelata yksi ekstra peli tämän takia. Vitsit, mikä pelleäijä. Sori nyt vaan. Aivan järkyttävä pelaaja, mutta teki ihan kaikkensa. Mun on silti pitänyt pystyä 3 puskumaaliin, joo. Mä sain 2/3. Aivan täysin pelle kaveri toikin. Se sai yhden vedon ja siis... Mä tein niinku 3 maalia, mitä mä en edes koittanut tehdä. Ja yhden pilkulta, kun se aiheutti sen tahalla. En arvosta. En arvosta. Tänne, että 2/3, niin kuin mä sanoin, mä lupaan pelata yhden pelin ulkopuolella, tai niin kuin video ulkopuolella. Sitten mä teen Carolista videoa, mutta en voi arvostaa tota kaveria, joka oli mua vastassa. Aivan järkyttävä pelaaja ja järkyttävä pelle sen lisäksi. Hei, jos sä dikkasit tästä videosta, mä yritin. Mä en oo vaan hyvä keskittämään. Mä osaan pelata tätä peliä jotenkin, mutta mä en osaa keskittää sillä, että mä siis maaleja kunnolla. Mutta jos sä pidit tikkaa, tykkää videosta ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!